Mä tuun valmistamaan tänään ihanaa lämmittävää kirjolohikastiskarja. Pääraaka-aineena mä käytän kotimaista Suomessa kasvatettua kirjolohta, jossa on runsaasti omega-3 rasvahappoja, D-vitamiinia ja proteiinia. Kaadetaan ensin tänne kattilan pohjalle öljyä. Mulla on täällä morttelissa nyt korianterisiemeniä, jotka mä ensin jauhan hienoksi. Sitten mä lisään sinne vielä muita mausteita. Mulla on täällä myös kurkumaa, juustokuminaa ja sinapin siemeniä. Eli ihana intialainen makumaailma. Vältetään polttamasta mausteita. Eli niin kauan pyöritellään, että alkaa tulla vähän tuoksua, mutta ei polteta niitä mausteita. Sitten lisätään joukkoon tuoretta inkivääriä ja pilkottua valkosipulia. Mä valmistan tämän karrin nyt tämmöiseen emalikattilaan. Tämä emalikattila on siitä kiva, että tämä käy kaikille liesityypeille. Täällä pystyy myös ruskistamaan. Ja tämän voi pestä asteenpesukoneessa. Seuraavaksi lisättäisiin sinne lientä. Mulla on täällä paserattua tomaattia ja vettä. Ja tässä on kuutioitua bataattia. Sitten laitetaan kansi päälle, annetaan hautua 10 minuuttia ja jatketaan sen jälkeen valmistusta. Täällä on nyt bataatit ehtinyt hautua noin 10 minuuttia. Lisätään loput raaka-aineet, eli pilkottu kukkakaali ja sitten suomalainen kirjolohi. Kalahan kannattaa kypsentää sitten miedolla lämmöllä, eikä juuri sekoitella enää tässä vaiheessa, niin kalapalat pysyy sitten kokonaisina siellä. Lisätään vielä pehmentämään makuja tänne kookosmaitoon. Aletaan sitten kokoamaan annosta. Laitetaan tänne ensin tänne kulhon pohjalle kaurariisiä. Kaurariisiä on erinomainen vaihtoehto esimerkiksi riisille, siinä on enemmän kuituja. Ja sitten täältä ihanaa kirjolohikastiskarria. Ja vielä maun mukaan voi sitten laittaa tuoretta chiliä ja basilikaa. Tässä on ihana kirjolohikastiskarri suomalaisesta kirjolohesta. Saat runsaasti omega-3 rasvahappoja ja D-vitamiineja. Erittäin ravitseva, ihanan helppo arkiruoka.